You see, we elves are usually just watching you people from our hiding places, so we don't really ever have to talk to you. That's okay. I'm a bit nervous myself. But you know what? I've heard that it often helps to sing a bit. How about that? Lauletaanko nyt kaikki yhdessä, niin ehkä se Jarnonkin jännitys tuosta vähän kaikkoa. No, voihan sitä aina kokeilla, että mitä sitä tulee. Oh. Ai. No mutta miehän tiedänkin tämän laulun. Mutta en minä kyllä uskalla aloittaa. No, minä voin aloittaa. Christmas, Christmas time is near. Time for joy and time for cheer. We've been good, but we can't last. Hurry, Christmas, hurry fast. Want a plane that loops a loop. Me, I want a hula hoop. We can hardly stand the wait. Please, Christmas, don't be late. No kyllä, oikeassa olit. Heti vähän helpotti. No kyllä, minullakin nyt vähän. Ei jännitä enää läheskään niin paljon. Nythän minun ei varmaan tarvitse sitten laulaakaan enää, kun se helpotti. Kyllä ehkä tarvitsee. No voi mahoton.